Tykkää tästä lumesta. Oletteko tuolla pulkkamäessä? Ollaan. Aha! Kiva, onko se iso pulkkamäki? No, toinen on iso ja toinen pieni. Kiva! Onpa hieno. Samaa näkyy. Vähän ohkaiset vaan kädet tossa vaan. No, ei se haittaa. Sillä on tarvitse olla siitä. Pukki on kyllä kuullut, kun te laulaa. Ikkunan takana joskus kuulee. Niin, koska tontut takkailee ikkunasta ja tontut jättää kaiken muistiin. Kyllä! Aivan oikein! Tulkaa joskus käymään korvatunturilla. Napapiirillä. Siellä on aina lunta. Mutta tervetuloa. Ai herra, jestas, pukkihan mennäs ihan unohtaa! Mähän toin tämmösen kassin tullessa. Hyvää mielellä. Olin muuten aika etenä. Mutta mitä täällä on? Muistatko sä mun nimeä vielä? Lahtiota. Ai, enkä muka Huukaa muista. Kyllähän Huuka muistaa. Muistatko sä mun toista nimeä? Tämä muista. Okei. Mitä täällä olisi? Lahtiota. Haluatko tulla aputontuksi? Hyvä. Hello, dear Santa, I'm writing to you. I know how you're busy, but what else can I do? I'm not a little boy or a girl, but a father of two in this crazy young.